se hetki, kun mä lopetin, niin en mä niinku ollut sitä suunnitellut tai mitään. Et silloin vaan oikeasti oli se fiilis, että nyt mä lopetan. Että niinku, et mä en halua palata tohon enää. Ja niinku, se oli tosi vaikeet ne ekat päivät, kun oikeasti tuntui siltä, että voisi repiä pään irti. Mut sitten kaverit tuki, myös semmoiset kaverit, jotka itse poltti, tuki siinä. Ja se oli se, kun sä oikeasti haluat tai kun sä oikeasti uskot. Ihan sama, onko se niinku foodispelin vastaavat, jos sä oikeasti haluat voittaa, jos sä niinku haluat saada, että maaleja syntyy ja näin, niin sä teet pieniä asioita. Ja mulla oli just se, että esim. Mähän vähensin sitä mun vanhaa porukkaa, missä mä olin ollut, jotka poltti tosi paljon. Ja mun nykyinen paras ystävä, hän ei polta ollenkaan, niin sit Viivin kanssa oli tosi helppo olla, koska Viivi ei polttanut. Viivi ei halunnut, että mä ostin röökiä tai mitään, että mä en, niinku edes, että mä sorru edes niinku pummimaan. Niin sit okei, se tuntui pahalta, että periaatteessa sä et ollut niin paljon enää sun niinku friendien kanssa. Mut sit kun mä palasin sinne takas, niin kyllä mä sen sitten tajusin, että ihan hyvä, että mä en ollutkaan niitten kanssa vähän aikaa, koska siis niitten tupakoiminen oli ollut niin runsasta, että en mä ois pystynyt olla polttamat niin niitten seurassa. Kun mun kaverit tuki mua, niitten tuki oli mä olin sanonut niille, että älkää antako mulle tupakkaa, vaikka mä oikeasti pyydän. Ja älkääkä please polttako mun seurassa. Ja se on sama tällä hetkellä, että esim. Mun poikaystävä, joka polttaa, niin hän ei sit polta mun seurassa. Et sit kun mä lähden, niin sit se kyllä ottaa tupakan esiin, mutta ei, jos se on mukaan vaikka sen päivän, niin ei, mä sanoin sille, että se ei mene polttaa. Ja kyllä se sitä aika hyvin on niinku periaatteessa totellut ja näin. Mutta siis just se, että se on tärkeintä, että oma kaveriporukka pystyy ymmärtämään sua siinä, koska kaverithan on just sitä varten, että sä niinku saat niiltä sitä ymmärrystä ja sitä tukee koko ajan. Ja kyllä mä niiltä sainkin sitä, että ei ne tullut mun naamaa eteen mitenkään vetää sitä röökiä tai mitään. Niin